Ella. Veli! Vittu sä viet mun skinit tää! Veli! Mikä vittu tää molo oli? OI! Mitä? Mitä? Nuutti! Mitä? Joo. Mä rakastan mua ja sua, mut enemmän mua kuin sua. Nätti, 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 nätti. Tota sun reaktio. Go Salmon! Hattu mikä vois kykki. Mä täysin itekin. LOL! HOMO! LOL. Nyt se itke. Niin itkekin. Miks pitää? Tää oli hyvä. Onks sä tää? Mennä mulla tää mun snipa. Tos broskriis ei vittu. Tuo oli niin hieno, että tiputin mun mikin melkein mun peli. Oh! Joku, se on tuo ilmapallo. Oh! Mitä? Sit down, my boy!